No niin, vaihe 1. Soita Vantaan Energian asiakaspalveluun tai mene nettisivuille www.vantaanenergia.fi ja klikkaa muuttoilmoitus. Tämä kannattaa tehdä pari viikkoa ennen muuttoa. Kerro mistä, minne ja milloin muutat. Ja tietysti omat tietosi. Ja Vantaan Energia hoitaa valot sun uuteenkin kämppään. Eikä siinä sitten ollutkaan muuta. Music has charms to soothe the savage beasts. It'll be interesting to see if it works on humans. Come on down the old bear way, singing his cow cow boogie in the strangest way. Come a day, ay ay yay, come a day, yippee ay yay, singing his cowboy song. He's just too much. This is the monkey version of the donkey serenade. See you at the zoo.